Oli tyttö kultaa, tule varpuriemulla, ota siemen multaa. Joulun koditon, varpuseni onneton, tule tänne riemulla, ota siemen multaa. Tytön luo nyt riemuiemenen, otan kyllä sulta. En mä ole lapseni, lintu tästä maasta. Olen pieni veljesi, tulin taivaasta. Joulupukki, joulupukki, valkopartaa vanha ukki. Eikö taakkaa paina selkää, käypä tänne emme pelkää. Tää on meille vanha tuttu, uhkalakki, karvanuttu. Täällä on myöskin kiltit lapset, kirkas silmät silkohakset. No niin, hetihän se joulupukki tuli. Äsken ottaa kuvia. Onpa sillä pitkään vaan. Äsken ottaa kuvia, että... Joo, minäpä ennen kuin minä tervehin yleisöä, niin minä pyydän, että pikkusen siirryttä, niin pääsee tämä ajokas vähän niin kuin sinne takas. Se on sen verran hurjaa sorttinen näin alkumatkasta, että niin sillä virtaa niin paljon kintaissa ja ennen kaikkea koparissa, että niin pikkusen siirryttä noin, niin pääsee sinne tuonne laihin, vähän niin kuin takas. Niin. Ja meillä menee tämä homma hieno. Muka vähän tänne. Vielä. Pojat. Muka tänne. Kiitos. Täytyy sanoa, että minä tämän samaisen... Väsyttää, niin se sitten vähän potkii meitä muita tonttuja persuksi. Ja se aina muistuttaa, että tämä nyt on vuoden kiireisin aika ja lahjat pitäisi saada valmiiksi. Mutta sitten välttämättä nuo lahjat ei ole se kaikkein tärkein asia tuossa joulussa, että se tärkein asia joulussa on se, että ihmiset unohtavat kiireen ja työn ja viettävät rauhallista joulua yhdessä kodeissansa rakkaittensa kanssa. No, joulupukki ja muori, toivottavasti te annatte meille tontuille anteeksi se, että kun me karattiin sieltä Korvatunturilta kesken pahimman joulukiireen tänne joulupukin kotikuntaan Savukoskelle tuomaan tänne hyvää joulumieltä. Ja tällä tonttu kaiken aalla ja olla oli kauhia hinku päästä tänne etukäteen ja
se otti sitten minut ja muutaman muunkin tontun mukaansa tänne. Mutta ei hätäpukki, että tämä tonttutilleri, joka oli tuolla, niin se kyllä hoitaa meidän homman yhdessä muiden tonttujen kanssa, että ne tuuraa meitä siellä Korvatunturin lahjapajalla. Ja sitten semmoista, että muistakaahan aikuiset ja lapset olla kilttiä, sillä me tontut kyllä nähdään ja kuullaan kaikki. Ja mutta sepä meistä. Mepä kerromme, että mitä tälle tonttutillerille tapahtui eräänä iltana, kun se oli työn touhussa. No niin, menehän sinä tonttu näyttelemään. Tonttutilleri, pieni kuin pilleri, savupiippuun kurkki, uteli ja urkki. Selville jo saikin, puuhat Matin maikin, mutta liian syvään pyrki ylettymään. Hupsis, polvet nousi, jalat ylös sousi, putos uunin loukkoon, joutui ihmisjoukkoon. Pelästyi jo kiirein uunin luota, oven suuhun ehti, ulos puikkelehti. Noki pöllähteli, tassut tömähteli, metsään kun hän juoksi toisen tontun luokse. Hyvä. Aivan itse eilen kun näin silmät tonttuseen. Leivotaan ja siivotaan, musiikin jo sulassa kun Kalle yötä enää on. Kiitoksia, oli kyllä tosi sievä esitys.